Morjesta, Lure. Moro, moro. Ja ensinnäkin onnittelut aivan älyttömän hienosta voitosta. Koko jalkapalloileva Suomi on ihan haltioissaan täällä. Se mahtoi tuntua makosalta täpötäydellä Olympiastadionilla. No oli se ihan mieletön. Mieletön koko päivä oli itse asiassa mieletön. Palloliitto julkaisi Huuhkajat brändiin liittyvä video ja sitten mitä itse kuulin, niin Helsingin kadut oli koko päivä oli ihan valkoisena ja sitten kun päästiin stadionille, niin siellä oli semmoinen valtava valkoinen 32 000 ihmistä ja sitten vielä oikeasti se Pohjois-Kaara, niin on se on huima. Et täytyy sanoa, että mielettömät kannattajat meille. Joo, se välitti kyllä ihan TV-ruudustakin. Sitä oli aivan Joo, älyttömän hieno katto. ja sitten niin kuin oikeastaan se kruunas sitten, että me voitettiin vielä se peli, niin oli melkoinen jalkapallon juhlapäivä. Joo, aivan älyttömän mukavaa lisää tätä. Tämä oli kuitenkin nyt näiden EM-karsintojen yksi tämmöinen kulminaatiopeli. Tämä oli niitä matseja niin kuin yhtä päävastustajaa vastaan, jotka piti klaarata, ja se klaarattiin. Miten valmennus näkee tämän ottelun voiton merkit? No ei me sillä lailla vielä niin kuin sitä niin kuin kokonaisuutta mietitty, mutta kaikki tietää se, että meillä on pelattu nyt kolme peliä, meillä on pelattu kaksi kertaa meidän niin kuin periaatteessa niitä päävastustajia vastaan, eli Pohjois-Irlanti ja Slovenia, me ollaan toinen voitettu vieressä, toinen kotona, niin totta kai se on niin kuin hyvä juttu, mutta edelleen meidän pitää muistaa, että me ollaan pelattu vasta 3/10 peleistä, että vielä pitää pisteitä saada ja pitää saada paljon pisteitä, että päästään EM-kisoihin, mutta totta kai tiedettiin, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, niin se oli vähän semmoinen jalkapallon juhlapäivä, niin me ainut, jotka olisi voinut pilata sen päivän, niin oltiin me, mutta onneksi ei pilattu. Joo. Katsotaanpa sitten itse peliin vähän se. Joo. Tulos oli hyvä, mutta meidän pallollinen pelaaminen jätti taas toivomisen Peijät. varaa. Vähän helpommaksi, jos voitu tehdä itselle sitä hommaa. Mikä se teidän tulkinta on siitä pallollisesta pelaamisesta eilen? Joo, ei se, siis, joo, ne, totta kai se on, siinä on kehitettävää ja se pitää parantua, mutta pitää muistaa, että me pelataan niin kuin aina yksittäistä ottelua vaan. Niin jos ajatellaan, että me aloitettiin ihan kohtuu hyvin niin kuin pelaaminen, tai me oltiin pelin päällä vähän siinä, mutta sitten me tehtiin niin kuin muutamia semmoisia helppoja virheitä, joista me ei päästy niin kuin hyökkäämään. Mutta kuitenkin niin siinä pelin eka 25 minuuttia, niin mä luulen, että me oltiin kuitenkin niin kuin vähän parempia kuin he oli. Mutta sitten yhtäkkiä niin sen jälkeen, vähän sen jälkeen, kun me tehtiin maali, niin se muuttui se pelaaminen. Totta Joo. kai niin kuin on semmoinen, että vastustaja niin kuin, se on vähän semmoinen, niin kuin, en mä tiedä mitä se on, mutta se on niin kuin, kuuluu vähän tähän meidän jalkapallopeliin, kun pelaa, kun on kaksi tasavahvaa joukkuetta, niin sitten kun toinen menee johtoon, niin sitten toinen saa niin kuin semmoisen hallinnan päälle, mutta totta kai me ei olla tyytyväisiä siihen, miten me puolustettiin se semmoinen 15-20 minuutin jakso siinä ekaa puoliaan 25 minuuttia ja sinne 45 minuuttia asti, niin se meidän puolustaminen ei ollut hyvää, että me ei päästy aloittamaan prässiä, me ei niin kuin, meillä oli vaikeuksia löytää yksittäisellä pelaajalla se, että kuka lähtee prässäämään, kuka kontrolloi sitä niin siinä meillä oli niin kuin ongelmia, mutta sitten me puolella vähän saatiin muutettua sitä ja käytiin niitä ongelmakohtia läpi ja edelleenkin me johdettiin sitä peliä, niin mun mielestä me niin kuin sen jälkeen niin kuin meidän puolustuspelaaminen oli selkeämpää ja sitten se oli selvää, että se mikä se pelin kuva tulee olemaan, että meillä on sitten tilanteenvaihtoja ja päästään niin kuin hyökkäämään ehkä jotain tasavoimia 4-4 ja semmoisia. Sitten lopulta niin me päästiin tekemään toinen maali, joka totta kai helpotti. Että siinä niin kuin toisella puolella sinänsä sen puolustuspelin osalta ei ollut mitään muuta ongelmaa kuin se, että me valuttiin liian alas, mutta tämmöistä se onko pelaa yksittäistä ottelua. Että se olisi eri asia, että jos me oltaisiin niin kuin jo pelattaisiin jotain niin kuin sarjaa, niin ei voisi olla sillä tavalla tyytyväinen, mutta taas, että sitten kun tuo yksittäinen peli, sitä ei voi koskaan niin kuin ihan täysin ennustaa sillä, että miten se ottelun kulku menee, niin sitten me pystyttiin kuitenkin niin kuin ottamaan ne kolme pistettä ja sillä niin voi olla tyytyväinen, mutta totta kai siellä on paljon semmoisia asioita,
Ne on semmoisia, yleensä ne on semmoisia niin kuin yksittäisiä tilanteita, jos sä pelaat paremmin, niin se voi vaikuttaa seuraavaan niin kuin aika pitkänkin aikaa, että niin kuin, mutta niin. Joo, mä otan kiinni tuosta sen verran, että niin kun tuon meidän pallollisen pelaamisen kaipaisi semmoista levollisuutta, harmoniaa, rytmiä. Ja Glenn Kamara on se kaveri, joka meillä on aikaisemmin sitä tuonut. Miksi Glenn ei aloittanut? No se oli tällä kertaa se valinta, että niin kuin, jos ajatellaan, että me lähtökohtaisesti ennakoitiin sitä ja mitä se aika jonkun verran olikin sitä, että ne tulee pelaamaan paljon niin kuin pitkää palloa. Mutta tietenkin kun me mentiin niin aikaisessa vaiheessa johtoon, niin ne pystyi niin kuin sitten avaamaan peliä niin kuin vähän niin kuin eri laillakin, mutta se, että kun ne heittää sitä pitkää palloa, niin me ajateltiin, että me tarvitaan niin kuin pelaajia siihen, jotka niin kuin on siellä kakkospalloissa ja voittaa niitä kakkospalloja. Että totta kai ne on aina semmoisia niin kuin valintoja, yksittäisiä valintoja sen osalta. Ja totta kai sitä pitää katsoa aina myös sitä, että mikä on pelaajan niin kuin sen hetkinen vire. Että Glennillä on kuitenkin ollut niin kuin suhteellisen vaikea toi kevätkausi Rangersissa ja ei ole paljon tullut peliaikaa. Niin tällä kertaa se valinta oli tommonen ja tärkeintä on sen kuitenkin, että me voitettiin, Joo, että joo. Mikä maku sulla jäi tuosta meidän hyökkäyspelaamisesta noin muutoin? Siinä oli hetkittäin vauhtia ja vaarallisia tilanteita, mutta ne jäi jotenkin niin kuin sattumanvaraisiksi. Ja mä juonan sen taas siihen, että meidän pallollinen pelaaminen ei ollut ihan siellä, missä olisi toivonut, että sitä olisi voitu joo. monistaa ja Joo, se on just näin, se on just näin, että se oli vähän semmoinen rikkonainen peli meillä, joo. että me ajoittain päästiin ja me ajoittain ne meidän, mitä me ajateltiin, että mitä se pelikuva voisi näyttää, niin se ajoittain oli sitä. Mutta toisaalta niin se ei ollut, niin kuin sä sanoit, että se olisi niin kuin ollut jatkuva, niin sitä se ei missään nimessä ollut. Se aalto oli se peli liikaa, ja siinä ei ollut niin kuin tarpeeksi kontrollia, mutta semmoisia ne välillä on nuo pelit. Joo, no, mun on pakko nostaa, ei tapana nostaa, mutta nyt on pakko nostaa yksi kaveri, Oliver Antman. Oli niin kuin, on kivan näköistä, kaverilla paidan liepeet lepattaa, hyvä svengi päällä, eteen ja taakse, molempiin suuntiin, peli kulkee, kiva katsoa tuommoista kaveria, lisää tätä. Olette ilmeisen tyytyväisiä hänen esitykseensä. No joo, tietenkin, aina sieltä nousee sitten niin yksittäiset pelaajat nousee esiin, ja monesti ne on maalintekijöitä, että jos ajatellaan, että niin Jolle ja Antman teki eilen maalit, mutta pitää muistaa kuitenkin, että meidän kolmas hyökkäjä Teemu Pukki, niin se kuitenkin syötti meidän molemmat maalit. Että jos ajatellaan, että ei varmaan ollut Temeltä mikään meidän niin paras peli, mutta mun käsittääkseni Teme on tässä karsinnassa syöttänyt kaikki meidän maalit. Ja oli irtonaisen näköistä. Niin onkin. Ja sitten siinä ehkä se että vaikka Teme on sillä lailla hyvässä kunnossa ja niin kuin kaikin puolin, mutta semmoinen siitä viimeisestä pelistä, mitä hän on pelannut seuraajoukkueessa, siitä on kuitenkin 5-6 viikkoa aikaa, että se on aika pitkä aika, että semmoinen niin kuin pelituntuma kunnossa on, mutta pelituntuma vähän ehkä puuttuu. Ja se ehkä osaksi näkyy siinä jossain vaiheessa ja ehkä sitten jossain vaiheessa näkyy se, että se väsyykin tuli, mutta että jos ajatellaan, niin meidän kolme hyökkääjää, niin molemmat niistä kaksi teki maalin ja sitten kolmas syötti kaksi, niin ei se niin Joo. kuin sillä lailla huono, että niin kuin, ja no Oliver Antman on tullut niin kuin vahvasti mukaan tähän A-maajoukkueeseen, huuhkajiin on tullut, että onko hänellä nyt 5 peliä 4 maalia, että on tehnyt isoja maaleja, ollut vaarallinen ja hän on tätä meidän uutta sukupolvia, josta tulee, niin kuin sieltä tulee muitakin koko ajan, että siellä Anssi Suhosta tulee ja sieltä tulee Daniel Håkansia, että Joo, siinä mielessä. ei minulle täällä voiton jälkeen ruveta isosti rutisee, mutta kun sitä on kiva nähdä vähän lisää. Niin, Niin. totta kai se on. Ja sitten toisaalta niin kuin tiedettiin ennakkoonkin tässä, että me tullaan, niin kuin, meillä on 2 peliä, 2 kotiottelua, ja niin kuin ennakossakin silloin puhuttiin, että niin se 6 pistettä olisi niin kuin hieno suoritus. Ja nyt me ollaan ehkä se vaikeampi rasti tästä hoidettu niin kuin pelillisesti, mutta taas sitten toisaalta niin San Marino henkisesti niin on semmoinen niin kuin iso haaste, että me saadaan joukkue niin kuin henkisesti sille tasolle, että mitä se vaatii tuo voittaminen, mutta en mä epäile ollenkaan sitä, että etteikö sitä tapahtuisi, mutta ei tässä niin kuin, siinä mielessä aika nopeasti menee aika, että eilen pelattiin ja tänään aloitettu jo valmistautuminen niin kuin seuraavaan peliin, että maanantai tulee nopeasti.
Joo, me täällä kotikatsomoissa imeskellään tätä karkkia vielä vähän aikaa, mutta otetaan vielä pikkusen kiinni tuosta San Marinon matsista. Siellä tulee matalalla makava blokki. Onko tämä niitä pelejä, niin kuin meidän podcastissakin sivuttiin vähän sitä, että onko tämä niitä matseja, missä me tarvittaisiin sitä sun mainitsemaa X-faktoria sillä viimeisellä kolmanneksella? Joko me nähdään jotakin näitä meidän nuoria hyökkäyspään starvoja niin kuin näyttämässä osaamistaan siellä, vai tuleeko tässä, onko tämä semmoinen matsi, missä on mahdollisuus sitaateissa kokeilla? Ja ei me kyllä varmasti niin kuin mihinkään niin kuin mennä semmoiseen kokeilujuttuihin, me ei mennä, että niin kuin, kyllä me pyritään niin kuin, olla niin kuin alustava ottelusuunnitelma luotiin totta kai ennen tätä koko tapahtumaa ja tällä hetkellä se on voimassa, mutta tietenkin se, että kuka ne täyttää ne erilaiset positiot siinä, niin siitä voi olla, että vielä joudutaan keskustelemaan tuossa, mutta että suurin piirtein meillä on selvänä se jo nyt, että ketkä täyttää ne positiot, tai ne roolit, mitä me ollaan ajateltu, että millä me pystytään voittamaan. Ja en mä tiedä, se on oikeasti, niin kun mä ajattelen, että onko sä nuori tai vanha, niin sillä ei oikeastaan niin mitään merkitystä, että täällä on huuhka, että tänne on valittu meidän mielestä niin näihin kahteen otteluun niin 26 parasta suomalaista pelaajaa, ja jokaisella on ajateltu joku rooli, ja sitten nyt vaan niin kun, toivottavasti onnistutaan taas siinä, että osataan se joukkue niin rakentaa ja valmistaa siihen peliin, että joka on tietenkin niin kuin pitääkin olla, että se pitää olla niin kuin, voi puhua, että se on niin kuin niin kuin voitto. Jos me ajatellaan, että me haaveillaan niin kuin EM-kisoihin pääsystä, niin ei voi olla sellaista tilannetta, että me jätettäisiin San Marinolle pisteitä, että missään kotona tai vieressä, niin mutta ei mennä vielä ihan sinne, että yritetään vielä niin kuin vähän pohtia ja katsoa, että miten kukin on pelaajista edellisestä pelistä niin kuin palautunut. Se palautuminen on tällä hetkellä käynnissä ja ei voi ihan varmasti tietää, että ehtii jo kaikki palautua ensi maanantaiksi. Joo. Mutta lopuksi Nure, vielä kerran kiitos koko jalkapalloilevan Suomen puolesta hienosta voitosta. Mä kävin katsoa juniorimatsia tuossa just äsken ja kuulostelin siellä ihmisten tuntemus. Siellä oli kuule hymy leveällä joka tyypillä. Joo. Jengi on ihan haltioissa. Joo, oli tosi hieno voitto, oli hieno päivä, niin kuin mä sanoin, niin suomalaiselle jalkapallolle hieno päivä eilen kaikin puolin, mutta ei nyt vielä tuuletella, että katsotaan vielä syksyllä vielä, meillä on näidenkin ottelut jälkeen on vielä 6 ottelua jäljellä, mutta edelleen me ollaan tavoitteessa päästä EM-kisoihin ja me ollaan ihan hyvin matkalla siinä, mutta ei tuuletella vielä. Nure, me otetaan täällä katsomossa lupa tuuletella. Aurinko paistaa, huuhkajat voittaa. Lisää tätä. Hyvä, kiitos. Kiitos Nure ja kiitos kun otit taas Kiitos. aikaa jutella Pallo TV-katsojille. Joo, kiitos. Moi Ja moi. moikka.